Tästä se jatkuu vielä. Kummastaan tuossa nyt kannattaa mennä? Tää rupee menee ihan vitu kahjuksi tää polku. Käydään nyt kattoon tuolla. Joo. Tästä noin ainakaan yksi rupee menee, se on ihan varma. Tässä ollaan kiinni, saatana. Tahdon kääntää sen jossain. Jos se vaikka tossa kääntäis. Käydän kyllä takaisin, mä en tuota uskalla lähteä. Mä käyn vielä katsomaan.